Minusta uudistumista on kahdenlaista. On sekä sisäistä tarvetta siihen, että myöskin ulkoisista paineista johtuvaa tarvetta uudistua muutoksen takia. Ja sisäinen tarve uudistua on minusta laadullinen kysymys hyvinkin paljon. Että esimerkiksi taiteilijoilla on jatkuvasti halu mennä tuntemattomille alueille, ottaa haltuun joku asia, mitä ei vielä osaa, ja jatkuvasti luoda itselleen haasteita. Ja se tekee taiteilijalle elämästä mielekkään. Mutta sitten jos on siinä asemassa, että joutuu myymään taidettaan, niin joutuu myös ottamaan huomioon kilpailijat, mitä he tekevät, tai mitä muuta tapahtuu yhteiskunnassa ulkopuolella. Eli ulkopuolisista muutoksista voi tulla sitten semmoinen sysäys, minkä johdosta on pakko itse uudistua. Ja uudistuminen on myöskin sillä tavalla pakkoprosessi, että kun ihminen vanhentuu, joutuu luopumaan joistakin asioista, esimerkiksi aisteistaan. Vähitellen näkö menee, kuulo menee, jolloin täytyy löytää uudistumisen kautta ratkaisu, miten jatkaa elämää ilman sitä tai tätä kykyä. Eli uudistumisen välttämättömyys on elinikäinen prosessi ja sinänsä hieno mahdollisuus jokaiselle meistä. Luopumalla jostakin aististaan voi saada jotain ihan uutta. Demokratia on itse asiassa luovuuden kannalta hyvin hankala yhtälö, koska demokratiassahan ei ole oikeastaan jotain tiettyä makua, ei edes suuntaa. Siellä voi olla vastakkaisia voimia, että joku yksi sanoo, että tehdäänpä näin, niin toinen sanoo, että eikä tehdä. Eli demokratia on hidas, se on hyvin hankala prosessi ja muutokset ovat sen johdosta erittäin hitaita, mutta esimerkiksi yritystoiminnassa välillä muutosta täytyy olla nopeita, koska kilpailijat tekevät jotakin tai muutos on ollut raju tai radikaali ja siihen pitää pystyä nopeasti reagoimaan. Tai että yritys ei pärjää ilman uutta tuotetta, eli silloin täytyy olla nopea ja yksilön täytyy kuitenkin pystyä sitten luomaan se visio jostakin uudesta ja sitten saada se porukka sitä seuraamaan. Ei se voi tapahtua niin, että yhdessä päätämme. Esimerkiksi sinfoniaorkesteri kyllä voisi toimia ilman kapellimestaria, mutta silloin tarvittaisiin ehkä 150 harjoitusta, että saataisiin ohjelmisto harjoitettua. Kapellimestari tekee sen 3 harjoituksessa saman työn, mitä 100 ihmistä 150. Eli yksilön roolia ei voi koskaan sivuuttaa ja demokratia voi olla itse asiassa järjestelmä, joka aika ajoin tappaa itsensä, koska keskinkertaisuudet hidastavat sitä prosessia niin paljon, että välttämätöntä uudistumista ei tapahdu siinä ajassa kuin pitäisi.